bim bum bim bum bim bum bim bum bim bum bim. It's salty here. On. Tosi suolasta. Tosi. Mä otan sen suolasta. Fucking boomerangin. Le fucking boomerang. Le fucking boomerang. Nyt. Tervetuloa perseeseen, me tehdään videoita työmaalla. Joo. Vittu. Ei se mitään, noin tehnyt tota vitun remonttia 6 kuukautta. I feel you, brother. Meillä oli kans yks nappuri. Teki niin vitus sitä remppaa siellä. Sitten oli sit, jumala, eikö se saatana linnaalla valmistu jo vittu siinä kerrostalossa? Ei. Vittu lisäsiipiä kaikki sanoi. Mä olin ihan varma, että laajensi silloin ulkopuolelle sitä taloa, tiiäts. Mä just viittasin ton saman jutun eilen. Joo, eikö siis ihan oikeesti. Meillä oli kans vittu, kun ne ei mitään muuta tehnyt kuin koko ajan vittu vaan. Sitten sä oot sit saatana. Ja just aina silloin, kun lapset meni päikkäreille. Niin silloin ne vitun persereet aloitti sit. Täällä se on niinku 8 aamusta. Sitten ne tekee se tunnin töitä ja sit kun mä oon herännyt jo sellainen, niin sitten ne alkaa uudestaan. Well, that's fucking nice. Mä en ehkä menis sinne huoneeseen. No vittu. Se ahne. Yeah, fuck it. Needs health. Toi olisi paljon kivempi jo, jos olisi ne lentävät tikarit. Linkit viittaa. I'm in level 2 dungeon. Health low, please send help. Please send help. Now. No vittu, näiltä ei nyt tipu yhtään mitään. Näiltä vai eikö? Ei. En oo pieneltä tipu mitään, eikä... Vittu. Muistatakseni lepokat... Lepekat... Lepekot? Lepekot? Sakhali. Sabrebly. Lepakot ja noin vitu pikku... Limat? Lepako. Lepako. Lilliputen. Liputamadren. Lilliputamadren. Mutta ne ei tarvitse tiputtaa mitään. Onko siellä alhaa ketään? Ny. Onhan tää. No, snake. Vittu. Snake! Mä... Pam, tästä pam, on niinku enemmän haittaa kuin hyötyy. Sä... Vittu sinne, meni rahat. Rip rahat, vittu. Ei se ollut kuin 1 rupi. Rip rupi. 1 rupi. Ai. This was a surprising. Mhm. Hyöty 10. Joo. Olisikohan tääkin tullut takas? Varmaan. Oh yeah! Kumpi viskoo bumerangia nopeampaa? Häh, vittu. En mä tiedä, mutta... I'm the fastest of them all, vittu. Ai saatana. Miten helvetis toi? Miten se onnistu heittää läpi siitä? They've broken down our barricades. Oh, fuckers! Vittu, ajamati hitti, haista paska. Mhm. Ruvetaanko laskemaan? Yleensä semmonen game over countdown, vittu. Dindu. Vittu. No nyt kun otit asian mainitsit asiasta, niin ehkä mä voisin tehdä sellaista. Joo, se olisi ihan hyvä. Mhm. First try läpi. Game over countdown. Tum. On tääkin vittu työmaa, saatana. On. Ihan jäätävä. Koputus ja naputus käy koko ajan. Mihin siis koko vittu, ne herätti mut vittu 8 aamulla ja sen jälkeen vittu mitään ääntä ei kuulunut. Mut vittu saman tien kun me lyödään kello päälle, niin tung. Niin se fuck you bitches, wow. En mä tiedä, mä vittu rupeen kohta hyppiä tasajalkaa täällä. Silleen mä tein. Niin. Mut se ei hyödyttänyt mitään, kun oli vieressä rapussa, niin alakerran naapuri rupes vaan vituttaa. Niin. No. Nyt saatana, ota sitä miakkaa vittu. Mielessä. Mä just koitan miettiä, että heittääks se sen miakan vai... Vai mitä? Vai mikä helvetti toi muu on? Okei, nyt käytän ne pommit hyödyksi ja murhaan ne. Tää on siisti toi double hitti, kun sä saat ton tota... Kerro vaan. Saat ton miakan, niin sä lyöt niinku samalla, sä lyöt ilmaa. Joo, ja sit se lentää toi. Ota ne pommit käyttöön. Tapan ne. Vittu. Miks? Mitä miks? But why? I don't want a bomb! Noi. Nyt ei oo enää paljon. No niin hyvä. Nyt sä sait sen, yes. Nyt ja zero hits, bitch. No kun mä just mietin, että pääset sä tästä huoneesta ilman, että sä otat osumaan, niin sit sä lähet ahnehtiin. Pääsin! Sit sä lähet ahnehtiin, että sä haet vielä sitä hitona. En mä sitä keiju hakenut.
Et vai? Eh. En ainakaan tarkoituksellisesti, jos se näytti siltä. Kill it. I'm very sorry. Kill it now. Kill it with the bombs. Come on, do it now. Kill me. No näissä on nää parhaat soundit näissä. Vai me pitää noin päästä? Jotain semmoista. Annaks alkoon, et sä sait sen. Yes. Pommeja. Wahoo! Vittu. Wahoo. Pelin eka pommi. Tää on mikään Mario. Mario. Sama jätkä, eri verkkari. Alter ego. Mitäs saatat se... Bumerang. Se kynnen käyttö. Varpaakynne. I will take the toenail. Eiks toi oo ihan varpaakynsi? Tai ei tää enää, mut siis se ensimmäinen versio. Sehän oli ihan varpaakynsi. Saman värinen. Se on ei vittu, sulla on likaset parippa. No mä just olen sanomassa, että se on oikein ruskea. Se on... Om nom nom nom. Näistä nom nom nom. Sä olen vielä purtu irti. I'm the master of the boomerang bitches. Okei. Okay. Ole, ole. Ketä on boomerang bitches? I'm boomerang bitches. Todongo dislike smoke. Tu mua ei kiinnostaa sun smokeis. Älä tuhlaa pommeja siihen vitun äijään. En mä nyt siihen oo tuhlaamassa, kun mä olin myös tuonne yläpuolelle. Vittu. No et sä voi mennä yläpuolelle. Ai, kävin sit, jätkä kävin vittu vielä lyömässä kerran sen. Bitch. No fuck you, bitch. Oi vittu. Ei tullu mitään. Jaa, vittu voi voi. Paskajat. Missä... Paskajat. Eiks täs vitun tässä dungeonissa oo tota... Mitä? Ei näköjään. Mitä? Siis tota... Secretti. Niin. Eikö se oo tossa ylhäällä oikealla? Mut ylhäällä pomo. Oikealla. Oikealla. You know your right from your left, mister? Joo. Ei, siis ylhäällä on pomo. Niin on, vasemmalla. Huone. Ei, ylhäällä on pomo huone. Kipas. Ylhäällä on pomo huone, toi vilkkuva juttu kertoo, että hei, tuolla on Triforcen osa. Niin on juu, niinhän se olikin. Mut tota, ei, tässä oli joku tota... mihinköhän se oli? Se oli johonkin näihin tyhjiin pääs. No me nyt tappaa se pomoni. Tappaa se bossi, niin katsotaan sitten. Koska näistä pääsee, tästä pääsee, joku näistä oli semmonen, mihin pääsee. Ai vittu, tää on tää. Oh, come on, man. You really need to feed this shit for you. Sä voit yrittää. Tää on niin, no niin. Muistaaks se oli, me ei sitä vaatinut kuin kaksi. Täällä se on oikea puolimmainen. Leveellä. Jup. Ja mun mielestä se oli joku näistä nurkista. Koska tota... No mä otan sen Triforce-palan, tullaan takas tuolta alhaalta. Tarvii juosta koko paskan läpi. Joo. Mun mielestä oli joku tuolta alhaalta. Ei oo mitään. Häh? Ei oo mitään. Nada. Nada. Bullshit, man. Ei oo mitään. Miten mä muistan, että siellä oli? No, ihan sama. Ihan sama. Mä pelannut jotain toista versioa. Ei siis jossain kentässä oli. Woohoo! Jossain kentässä oli, että sieltä piti tuolta. Mistä vitusta se nyt olikaan? Joku tommonen... Niin. Le bombs! Yksi. Le bombchu! Fuck! Bombchu, eikö ne oli jossain... Missä vitun... Missäs niin? Bombchu, bombchu. Sellas. Niin, mut siis missä niistä? Wind Waker. Oliko? Eiks ollu? Eiks ollu Wind Waker just? Ei, kun Ocarinaskin taas olla jo. Eiks se on niinku niitä pommeja, mitkä liikkuu? Juu, on. On Ocarina. Ocarina of Time. Joo, kyllä. Valeria. You have chosen poorly. I have chosen. You made your choice, infidel. Fuck you, bitches! I'm never gonna die! Niin toi sun kilpes muuten torjunut. Ota se! Mä sen tiedän. No niin, hyvä. I know it will. I know! I know! I know! Voi, voi! Sitten tuli mieleen Monty Pythonin yksi... sketsi. Kerro. Muistaakseni joku heppu antaa just semmoista puhetta, että älkää kuunnelko, että te olette omi itseni,
omia itse jänne ja kaikki sitten ne niinku vastaa. Me olemme omia itsejämme. Se oli huono juttu. Tää oli paska. Ensi kerran pelimurus. Vittu, tää oli huono.